Remo täällä ja tässä videossa jatketaan Sly kolmosen läpikäymistä mun näkökulmasta kolmosjakson voimin. On ok, jos tuutte sarjaa mukaan vasta tässä vaiheessa, mutta suosittelen myös katsomaan niitä edellisiä jaksoja läpi. Niistä saa, varsinkin siitä ensimmäisestä, myös ihan taustoitusta tähän sarjaan, että miksi tätä ylipäätään näitä Sly-videoita tulee täällä kanavalla. Mutta tää Taivaan valtiaat on aika törkeen hyvä jakso. Tähän mennessä ainakin, jos mietitään verrattuna näihin jakso 1 ja 2, niin huomattavasti omasta mielestäni niin tää Taivaan valtiat on mielenkiintoisempi. Eikä se ole ihan vaan se maailma, vaan tässä on mun mielestä ehkä tän Sly-pelisarjan parhaimpia tehtäviäkin. Operaatio varsinkin. Ja sitten se lentokone-semifinaali myöskin. Just nyt mulla ei tule mieleen mitään alustavaa tästä jakso kolmosesta, joten eiköhän lähetä matkaan. Bentley oli kuin riivattu. Joka yö hän tutki tohtori M:n linnoituksen piirustuksia ja etsi tietä Cooperien holviin. Sänki. Hän päätteli lopulta, että tehtävä oli mahdoton ilman pätevää RC-spesialistia. Asiantuntijaa, joka olisi häntä taitavampi mekaniikan ja lentämisen saralla. Earhart, babe. Koluttuaan viikkoja Technochat-huoneita hän viimein löysi jonkun, joka oli hänen älyllisellä tasollaan. Hollantilaisen neropatin nimeltä Penelope. Hän kohteliaasti kieltäytyi liittymästä koplaamme, sillä hän halusi kumppaneikseen vain parhaita. Ilmeisesti hän piti parhaana pomoaan, mustaa paronia, jotain Hollannin moninkertaista ilmataistelumestaria. Se tyyppi on niin hyvä, että hän järjestää oman kilpailunsa, S:n, arvoisilleen vastustajilleen. Muutama päivä myöhemmin Penelope teki tarjouksen. Jos todistaisimme taitomme lyömällä mustan paronin, Penelope tietäisi, että emme yritä tuhlata hänen aikaansa. No, me pistettiin toimeksi. Meillä oli kova kiire ja Bentley ja Murray rakensivat koneen sillä välin kun mä hankin lentäjälupani. Penelope saisi huomata, että Cooperin kopla oli valmis haasteeseen, vaikka hommaa kehiteltiin sitä mukaan kun edettiin. Jotenkas niin. Taas lähetään Kinderdijk. Nää hollantilaiset sanat on kyllä taas, näissä on meininkiä. Mutta taas lähetään tästä illasta liikkeelle. Elikkä kisoja edeltävä ilta, niin täällä on vielä vähän pimeää, mutta jakson keskivälissä vaihtuu vähän valoisampaan. Ja tossa heti noterattiin, että Karmelita on taas paikalla täällä. Ja aina kun Karmelita on paikalla, niin sillä on jotain tehtävää myös tarinankin osalta, eihän sitä turhaan länttäile jokaiseen jaksoon. Tällä kertaa turvatalo on ihan legit hotellihuone. Ai että, Cooperin gängi vaan saa niinku näitä hotellihuoneita. Siis varsinkin se, mikä siinä edellisessä videossa nähtiin, se lentolupa, se millä henkkareilla ne varmaan meni sisään, niin ne on kyllä siis niinku selvä yhdennäköisyys Jose Ortizen kanssa, vai mikä se oli. Tänne on tullut uusia tehostimia. Leijuntareppu on hyvä. No se on selvästi paras näistä. Otetaan vaan kaikki pois, kun rahaa on. Ja tästähän ei mennä sitten, ei pääse suoraan ulos, kun painaa Slylla X, vaan pompataan suoraan valeasuun, niin tästä
hotellin aulaan. Jos aiomme voittaa tämän vuoden S-kilpailun, meidän on selvitettävä, kuka meillä on vastassa. Mitä? Pitävätkö he lentokaaviota salassa? Kyllä! Viime vuosina kilpailijat sabotoivat toistensa koneita kilpailua edeltävänä yönä helpottaakseen voittoaan! Ymmärrän, joten he pitävät lentokaavion salassa, jotta kukaan ei voi tehdä konnuksia. Aivan! Kuule Sly, sä olet hyvä lentäjä, mutta meillä on vain yksi kone ja sulla on vastassa tusinoittain vihollisia! Kuule, normaalisti mä sanoisin jotain sarkastista, kuten luottamuksesi taitoihini on ylitsevuotavaista, mutta tilanne on kyllä paha. Ja no, sä tiedät, musta sabotointi on hauskaa. Kiva kuulla! No niin, kaaviota pidetään salassa lentäjiltä, mutta ei kisahenkilökunnalta! Onko meillä myyrä sisällä? Ystävämme Dimitri on palkattu antamaan eloisia selostuksia ilmataisteluista! Hän tietää, missä lentokaavioita pidetään. Etsi hänet hotellin aulasta, mutta ole varovainen. Jos aloitat tappelu muiden lentäjien kanssa, meidät potkitaan kilpailusta. Niinpä, leikitään kiltisti huomiseen ja sitten räjäytetään toisemme ilmassa. No just näin. No tosin, vaikka mä yrittäisin tässä, niin en mä kyllä mitään pystyisi tappeluita aloittamaankaan. Samat animaatiot kuin muissakin valeasuissa, eli täällä hyppiminen on hieman nopeampaa kuin mitä normaali kävely, jos se yhtään ketään kiinnosti. Tossa on päällä, niin ei pysty seisomaan, koska mun ei ole villiä loikkaa, joten ihan sama, mennään vaan. Dimitri, onpa hauska nähdä. En pitänyt sua lentäjänä. Kuin tanssilattia valaisimella valoilla. Minullakin on eri puolia. Älä edes yritä ymmärtää mahtavan Dimitrin arvoitusta. Bentleyn mukaan sulla saattaisi olla kopio S-lentokaaviosta. Mitä sanot? Miksi puhuisin kaltaisesi huijaavan epärehellisen varkaan kanssa? Kysymysmerkki isolla miksi? Minun näköjään pitää uhkailla häntä. Ja sitten, että uhkailla paljastaa äänet. Kuten jos lukit on edellisen, niin on aika luonnollista, että painaa näiden käännösten perusteella ympyrää. Mutta ei, tässä oli joku ihan outo. Mäkin olin, kun mä ekaa kertaa pelasin tätä, niin mä olin ihan ihmeessä, niin mikä ihme käyttää loogista argumenttia? Mitä tuo edes tarkoittaa? Mutta lopulta se oli oikea vastaus, no. Me molemmat tiedetään, että sä kerrot mulle, et olisi tullut, jos et haluaisi jutella, joten anna kuulua. Mutta puhuminen on kuin istuisi sähkötuolissa. Paronilla on silmät ja korvat ja nyrkit. Dimitri paljastuu ja vipua käännetään. Dimitrin psykoosit. Ja tää nyt on aika itsestäänselvä jopa, että no totta kai se on neljä. Mitäs muutakaan? Mitä muuta Dimitriltä nyt voi edes odottaa keskustelussa Dimitrin kanssa? Oikeasti Dimitri, sun kaltainen mies pärjää kyllä yhdelle paronille. Sulla on paras vaatemakukin, minkä tiedän. Vaatemaku? Sinä olet oikeassa. Jos kerran pukeudun paremmin, olen varmasti fiksumpi. Aatteet sen kertovat. Hyvä on, kerron lentokaaviosta, jos lupaat jäädä palveluksen velkaa. Palveluksen, jonka perin parin kuukauden päästä. Palveluksen? Et pyydä pientä palvelusta niin kuin... Kastele kalani, syötä kukkani. Ei onnistu tämän vanhan mafian verivalapalvelus, niin kuin elokuvissa. Godfather, niinkö? Mutta siis joo, Dimitrillä on kyllä aika huono muisti, kun se ei muista, että vielä vuosi sitten Sly sanoi, että... sen vaatteet on... Pukusi on syvältä, niin se meni. Ja ei tässä nyt ole muuta ihmeellistä kuin... Okei, Dimitri, järjestä mulle lentokaavio, niin me jäädään sulle velkaa. Selvä! Olemme tulleet sopimukseen. Löytääksesi lentokaavion, vilkaisi erään mustan paronin konehallin mauttoman taulun taakse. Se on kassakaapissa. Vai taidesuojalukko? Mä tiedän juuri oikean kaverin. Tarkkana! Iso kiho saapuu! Kiho? Toivotan mitä lämpimimmin tervetulleeksi teidät! Arvoisa taivastoverini, tervetuloa! Tervetuloa! Tämän vuoden S-kilpailuun!
Tiimejä on saapunut ympäri maailman. Kanadasta, Belgiasta, Ecuadorista, Islannista, Koreasta ja muualtakin. Mukana on myös odotetusti viime vuoden kakkonen, Tiimi Kovanaama. Tänä vuonna me räiskimme teidät täyteen reikiä. Tää olis lai ykköstä pelanneille kyllä iloinen yllätys. Nyt me kaikki tiedämme, että viime vuosina tiimit ovat tehneet toisilleen hyvän tahtoisia kepposia. Kuten tiimi Kanada vei Ecuadorin laskuvarjot. Hui. Islanti sahasi laskutelineet Korean lentokoneesta. Laskutelineet? Mitä hyötyä sinua enää siinä vaiheessa? Tai kun Portugali laittoi rotamyrkkyä tiimi kovaamaan kahvinkeittimeen. Tää on aika brutaalia. Kyllä. Ne olivat hyvin hauskoja, mutta ei enää. Tiedätte säännöt. Kukaan ei poistu hotellista auringon laskun jälkeen. Jos joku nähdään ulkona, vartijat hakkaavat hänet henkihieveriin poikkeuksetta. Tästä tulee reilu kilpailu. Niin kuin viime ja toissa vuonna. Arpeni todistavat sen. Toivotan teille oikein menestyksellistä jatkoa, lentäjät. Tänään nukkukaa hyvin. Ja huomenna lentäkää kuin kotka! Kaksi juttua, mitä tuosta nousi mieleen. He eivät lukitse hotellin etuovea. Tämä ei ole vankila, mutta kuten kuulitte, ulkopuolella sääntöjä ei tunneta. Ensinnäkin, tää on aika brutaali kilpailu, kun toiset vaan niinku lentäjät pistää vaan rotaan myrkkyä toisten kahvinkeittimien sun muuta hauskaa. Varovasti, Kamu! Baronilla on paljon vartioita ja hänen linnansa on todella kaukana mäen päällä. Ja sitten toinen juttu oli se, että siis niinku vartijat hakkaa vaan kaikki henkihieveris, joku nähdään ulkona. Mitä jos joku vaan niinku joku kasuaalinen niinku asukas, mikä täällä asuu. Nää on kuitenkin tämmösiä ihan perustaloja kai tässä ympärillä. Tai en minä tiedä, näyttää ainakin siltä. Niin mitä jos joku naapurin Taneli on vaan lähtenyt ulos hakee juustoa kaupasta, kun teihän tää nyt oo kerta kun vaan niinku 9:30 illalla tai mitä tää nyt oli, niin joku vartija vaan tulee sitten ja hakkaa sen henkihieveriin siitä siis. Kyllä. Mutta siis siinä edellisessä videossa oli tullut 3 kommenttia koskien sitä glitsiä, minkä mä näytin siinä edellisen videon lopussa, eli mä en siis yhtään tiedä, että kuinka moni tästä tietää, mutta tästä on videoita kyllä YouTubessa ollut, että se liittyy rakettikenkiin ja sitten tähän hyppyhyökkäysliikkeeseen, niihin kaikkiin 3 eri tasoon, eli jos rakettikengillä liukuu pois joltain tasolta, niin ne pysyy päällä kuitenkin, vaikka olisi putoamassa, ja sehän on tässä se idea. Ja sitten hyppyhyökkäys, niin jos sä teet hyppyhyökkäyksen kesken putoamisen, niin se peli luokittelee sen silleen, että tekisi sen jostain tasolta, niin se palaa sille tasolle, mistä se tehtiin. Mutta normaalisti, jos on putoamassa, niin se tekee tämän divespin liikkeen. Hyppyhyökkäystä voi tehdä ilmassa. Paitsi jos on rakettikengät päällä. Ja silloin tämä peli vaan tekee sen, että kun tekee hyppyhyökkäyksen ilmassa, putoamassa, kun on putoamassa rakettikengät päällä, niin tämä peli ajattelee sen, että sitä hyppyhyökkäystä on tekemässä sillä tasolla, millä oli aikaisemmin, joten se palauttaa automaattisesti slime takaisin sille tasolle, millä se oli aikaisemmin. Kattokaa ihan tarkkaan, koska tämä hyppyhyökkäystaso 1, niin se palautuu vaan täsmälleen sille tasolle, missä se aikaisemmin oli. Mut hyppyhyökkäystaso 2 ja 3, se jopa menee korkeammalle kuin missä se aikaisemmin oli. Elikkä semmoista. Tää on toinen tän pelin 2 liikkumista helpottavasta glitsistä. Toinen liittyy villiin loikkaan ja me käydään sitten sen läpi sitten kun sen aika on. Aha, tästä ei taas päässyt mihinkään. Elikkä sitten kun villiloikka on mahdollista ostaa kaupasta, eli 4. jaksossa. Tonnilla muistaakseni, tonnin se maksaa. Tässä jaksossa on jo taskukelloja ja mitaleita, koska nämä on kaikki periaatteessa kaiken eri mukaan lentäjiä, nämä, ketä tässä jaksossa nähdään vartioina, niillä on pelkkiä mitaleita käytännössä.
kamu, mutta sä olet meidän paras kiipeilijä! Kilpailu alkaa huomenna! Ja missä kaikki vartijani ovat? Nukkuvat! Katsovat TV:t, joo. Miksi edes maksaa jos he laiskottelevat kuin turisti? Kun mä en vaan niinku pääse. Pääse, kun mulla ei oo villiä loikkaa, niin mä en vaan pääse yhtään oikein mihinkään tässä vielä. Paitsi, oho! Tää on kyllä ihmeellinen tää linnanhuipun valloitushommelus. Sly! Hei Sly! Sly, oletko sä siellä? Ei, sori, vain meitä Baronin kätyreitä. Käännä vipua ja laske laskusilta, että mä pääsen sinne! Sori Kamu, mutta en näe vipua. Mutta sen on oltava siellä! Mä en muuten pääse Baronin konesuojaan! Odota, mä sain idean. Se putoaa. Hei, ei mulla ole hyppyäkkäis taso kakkosta. Mun Slailla oli. Hä? Keskiaikaista, mutta toimivaa! Kiitti Kamu! Eipä kestä, nähdään turvatalolla sitten. Ai niin, mulla on taas jotkut ihmetehostimet täällä. Mulla on L2-asialinen lipus, kun no niin, nyt mulla on sen tää leijuntareppu, no se on hyvä. Täältä... No. Huomenna suuri päivä. Ja tässä kilpailun ensimmäinen kierros on vain 12 tunnin päässä. Te olette onnistuneet loistavasti tapahtumani järjestämisessä. Ja tänä vuonna näemme parasta ilmataistelua ikinä. Silti painotan, että minun on pakko voittaa. On palkattu auttamaan minua siinä. Tää oli taas se bossin puhe, jota ei kakkosjaksossa siis ollut, koska ei ollut mitään konkreettista bossia, kuten tullut tässä ilmi jo aikaisemmin. Mutta nyt on taas bossin puhe takaisin. Niin tässä on tää kolmosjakson sisätilojen musiikki. Niin tää on kyllä yllättävän tämmönen menacing tai tämmönen uhkaava musiikki mun mielestä tähän kolmosjaksoon. Varsinkin siinä kun mennään viemäreihin, niin sitten se tulee oikeuksissa. Ei oo mitään lisää äänitehostimia. Ja täällä on 223 sen. Tuolla noin. Taas Lai kakkosen kolmosjaksosta molemmat oli nämä taulut, mitä täällä oli. Huomisessa semifinaalissa. Kuten tiedätte, meillä on vain yksi kone, kun molemmilla vastustajilla on 15. Ymmärsittekö? Heitä on 30 kertaa enemmän. Jotta meillä olisi jokin mahdollisuus, meidän on saatava heidät toistensa kimppuun. Ensin Murray ja Sly optimointilasit saavat meloa kaupungin viemärin läpi tiimi Islannin hotellihuoneeseen johtavalle tuuletusaukolle. Varastakaa yksi heidän viikinkikypäristä ja suunnatkaa tiimi Belgia lentokone suojaan. Särkekää yksi koneista ja lavastakaa Islanti syylliseksi jättämällä kypärä sinne. Seuraavaksi Murray ja mä viedään yksi tiimi Belgian kirjalluista nenäliinoista, kun Kuru puolestaan murtautuu tiimi Islannin onnenjääveistosta kuljettamaan rekkaan. Sly vie teoksen ja jättää samalla tiimi Belgian nenäliinan sinne. Tajusitteko?
Me lavastetaan molemmat tiimit, jotta he ampuvat kisassa toisiaan, eivätkä meidän slaita. Sillä välin mä asetan puolustukset Cooperin tiimin konehalliin. Sitä ei tiedä, jos joku vaikka haluaa sabotoida konettamme. Foreshadowing confirmed jälleen kerran. Jotenka tästä taitaa olla Mörin tehtävä aika lähellä. Turvatalo on tuossa noin ihan pienen välimatkan päässä, jotenka mennään. No. Come on, Möri. Kova juhliva tiimi Islanti on tainnut jo mennä nukkumaan. Aika lainata heidän viikinkikypäräänsä. Mihin sä mua tarvitset? Pyydä vaan slaita tiirikoimaan oven lukkoja varastamaan se! Tämä on tarkkaa puuhaa! Me yritetään lavastaa syytön tiimi Islanti syylliseksi rikokseen! Jos ovessa näkyy murtautumisen jälkiä, heitä saatetaan pitää syyttöminä! Hitsi! Sustahan on tullut epärehellinen! No, miten me sitten päästään sisään? Kaupungin alla oleva viemäriverkosto yhdistyy hotellin ilmanvaihtojärjestelmään. Sly anasti lautan sitä varten. Menkää varoen. Lentäjät ovat aina häiriköineet viemäreissä. Ja baroni on varmasti tiivistänyt turvallisuutta. Saanko minä soutaa? Merellistä. Niin no, turvajärjestelmiä. Niinku ihan legit miinoja viemäreissä. Oho, nyt alkaa X-rynkytykset, tai no. Mary, ohjaa lauttaa vasemmalla Joo. analogisella sauvalla. Souda eteenpäin X-näppäimellä ja taaksepäin 4-näppäimellä. Melkoista X-rynkytystä, oho. Vähemmästäkin väsyy pikkuhiljaa, mutta kyllä muistaa. Tää kolmoseks on kumivene. Siis ihan oikeesti. Kumivene. Tää on kyllä aika hidas vielä. Vitosjaksossa tulee sitten ne oikee puujollat, niin ne on sitten ihan niinku sairaan nopeita. Niinku ihan sairaan nopeita. Mut tää on vielä tämmöstä puurtamista. Oho. 2 iskua taitaa muistaakseni miinoja kestää tämä jolla. No siinä oli yksi. Hätiköinkö? Tässä kuitenkin tulee vielä vähän vaikeampia paloja eteen. No ei nyt vielä ehkä tällä menoreissulla niinkään. Tässä tulee aina tää musiikista tästä dön dön dön. Aina kun jos kääntyy kulman takaa näkyy hirveä kasa uusia miinoja. Se kuulostaa niin huikeen. No. Ilmanvaihtojärjestelmään. Murray, sä vahdit venettä. Niin se kuulostaa silleen tosi uhkaavalta. Katoivas, mitä sieltä nyt tällä kertaa tulee. Hienoa! Enää vähän matkaa. Varo, ette herätä niitä tyyppejä. He ovat vainoharhaisia. Ovat luultavasti asentaneet hyvät murtohälyttimet. Hei Lars, onko sulla huoneen avainta? Kyllä. Ei täällä. Eikö se ole sinulla? Hienoa. Palaa Mörin ja lautan luokse. Hei, sinä olit siitä vastuussa. No, kaputetaan vain. Tässä paikassahan ei voinut käyttää tehostimia, ei saanut edes tehostin valikkoa auki. Mielenkiintoista. Kiva temppureida taas. Tuleehan noista pyörivistä jutuista mieleen ne mitä... Portit ovat liikkuneet! Meidän pitää valita toinen tunneli! Mutta ei pelko! Mörillä on pettämätön suuntavaisto! Hui. Pelottavaa. Mutta siis joo, muistutti noita... noin pyöräilät, mitkä meni ees takas vaakatasossa, niin... Muistutti vähän niitä, mitä oli tossa kutosjaksossa.
Cooperin holvissa siinä Tennessee-osiossa. Mut ne olikin vähän isompia pyörilöitä sitten. Ehtii, kun on nyt vaan XX rynkyttää. No. Näyttääpä vaaralliselta. Paitsi että noista saa kyllä kivaa lisää boostia noista virtauksista. Mikä itikka toi oli? Mitä itikoita nää ylipäätään on? Mä vasta huomasin, että ne on ihan niinku hyönteisiä, noi pienet ihme pölyhiukset. Mitä tuo? Onks ne vaan jotain ihme banaanikärpäsiä tai jotain? En mä oikein muutakaan keksi. Hirvee kasa niitä taas tossa. Maata näkyvissä! Mahtavaa! Sä todella hallitset noiden airojen käytön. Murray on aina aikojen alusta hallinnut. No niin, oletko valmis viemään tämän kypärän Belgian koneeseen? Onnistuu! Onnistuu ryminällä! Siis tää aivan uskomatonta. Mitä? Onko sinulla rahaa minulle? Kultamitali 94, ei näkynyt edes hintaa tossa, whatever. Ai niin, mulla on ihan raivoa syöksy täällä, mut kurkkuärähdys on hauska. Se saa hauskoja animaatioita aikaa. Jos tekee vaikka boss battlessa sen, niin silloin varsinkin. Joo, one hit. Ukkofiskusta, kyllä. Melkoiset on turvatoimet taas. Tuo katosta roikkuva kone on Belgian palkintokone. Nämä ankkurit kannattelevat sitä. Tuhoa ne ja kone romahtaa alas. Nää laaserit saattavat tehdä laserleikkaus. No eihä. Sun pitää painoa kasaan palloliikkeellä kulkeaksesi turvallisesti laaserverkon ali. Selvä. Sun pitää tuhota ankkurit ladatulla pallohyökkäyksellä. Mene pallotilaan ja kasvata voimaa näpyttämällä neljänäppäintä. Sitten iskee! Erinomaista! Toimita viikinkikypärä ja belgialaiset varmasti syyttävät islantilaisia. Keikka suoritettu. Ja Mörrillä on tosi lähellä toinenkin tehtävä, muistaakseni. Se tuli kai tämän tehtävän jälkeen, eiks niin? Ettei tarvi mennä turvatalolle suoraan, vaan tehdään mielenkiintoisessa järjestyksessä nämä. Kuten tää on tehtävä. Lentokonesuojan puolustus. Tää on itse asiassa yllättävän vaikee. Tää on varmaan tämän jakson vaikein tehtävä. Ja tosi pitkäkin vielä kaiken lisäksi. Ah, Murray! Mä olen tässä pystyttänyt lentokonesuojamme turvalaitteita, ja ne toimivat pian! Valitettavasti nettikamuni Penelope kuuli huhun, että kilpailijatiimi saattaa tulla sabotoimaan meidän konetta! Sabotoijia! Tulossa tänne! Jos sä voisit vahtia, kunnes mä saan järjestelmän käyntiin, se olisi hienoa! Ei pelkoälykö! Sä olet turvassa, kun mun nyrkit vahtivat! Jahas! Tervehdysmatoset! Luulitteko, että unohdin jo Mesasitin? Ajattelin, että annatte minun hajottaa koneenne, niin olisimme suju. Sinä ja mikä armeija, idiootti? Armeija? Ai niin. Okei, pojat, minä maksan tästä hyvin. Pistäkää nyt lihaa myllyyn. Gooneja. Mä, sä et voi vaikuttaa kovan aamaan yrkeenäsi. Just. Vaikka tuosta helttiä menee, niin on tuota kivaa mätkiä. Aha, siellä oli toinen piilossa taustalla. Tonne ei kyllä pääse millään.
Pamatapa toi kaasupullo tosta. Kannatti. Fiksuja tyyppejä. Tota mä en oo kuullutkaan aikaisemmin. Mitäköhän kaikkia ruumiinosia tuolla kovanaamalla oikein murskaantunkaan tässä tämän tehtävän varrella. Se sattui! Noita kuitenkin on enemmän kuin 5 noita sen, mitä se voi sanoa näissä tilanteissa. Tässä menee muistaakseni aina se 15 sekuntia tuossa välissä, kun toi latautuu. Vatsalastaan. Älä kuvittele, että tämä on vielä ohi. Et ole koskematon. Tämä on vasta alkua hyvin pahalle päivälle. Kovanaama ei luvannut turhia. Järjestelmämme mukaan suuntaamme on tulossa useita vihamiehiä viemäreiden kautta. Onneksi turvalaitteeni ovat pian toiminnassa. Mun pitää vain tehdä ensin pikatesti! Tutoriaaleja. Katsotaanpa! Mä voin liikua koneiden välillä vasemmalla analogisella sauvalla. Ja nyt turvatestiin! Painamalla 3 näppäintä, ympyränäppäintä, X-näppäintä tai 4 näppäintä, mä voin aktivoida ansan valitussa viemärissä. Laukaisun jälkeen niiden latautumiseen näyttää kuluvan muutama sekunti. Selvä! Cooperin kone on varmassa turvassa kuin vauva sylissäni! Ja kuten tuosta niin huomaakin, niin tuossa menee 5 sekuntia tuossa kolmio jutskan latautumisessa ja 3 sekuntia muiden latautumisessa. Tää oli tää ainoa tehtävä, missä on tämä sisätilojen hyökkäysmusiikki. Aika verkkaseen tahtiin tulevat tässä alussa. Me pysäytettiin heidät, Murray, mutta lisää näyttää olevan matkalla ja niillä on räjähteitä. Nyt niitä tulee molemmilta puolilta, että pitää olla tarkkana. On tää silleen periaatteessa vaan näppäimien painelua, mutta silti niitä tulee 2 eri suunnasta, niin kyllä tää vähän niinku kehittää koordinaatiokykyä silleen, että pitää olla keskittyneenä 2 asiaa samanaikaisesti, tai no useampaan ainakin samanaikaisesti. Sitten tässä vaiheessa, kun sanoin, että nyt vasta puolet hoidettu nytte. Siis tässä niinku oikeesti pitää keskittyäkin joku verran. Pääs yksi läpi. Ei oo todellista. Yksikin, joka pääsee läpi, niin vahingoittaa kyllä tosi paljon tota konetta. No okei, nyt ei tällä kertaa. Mä risaisin aika nopeasti kuitenkin tuolta. No niin, se oli siinä. Kova naama! Ei meitä noin vähällä jyrää!
Mutta petolliset ja lahjotut mustan baronin kättyrit hyökkäävät hallinne! Ei huolta! Mä en anna noiden kurjien pettureiden tuhota konettanne! Toimiiko se sun kopterisi? Kyllä! Se on jo matkalla! Olet hitommoinen nainen! Tiedän! Niin kotisivuinallikin lukee. Tää oli yksi harvoja kohtia tässä pelissä, milloin dialogia ei ollut tekstitetty. Kuten huomasitte. Mitä? Missä kaikki on? Vihollisiin. Nuoli osoittaa vihollisia kohti. Käynnistä moottorit R1 näppäimellä ja pistä kohteet lentoon. Käheetä! Mä opetan noille tei mustaa paronia petetä. Kyllä melkoista. Tää on kyllä melkoista tehovoimaa tuossa moottorissa on, kun se. Tai sitten mä en tiedä yhtään paljon tämmönen pikkuinen kopteri painaa, mutta siis nähä. Tankki painaa monta tuhatta kiloa. Ei nyt. Se pääsee iskemään, ei pääs. Huhhuh. Vaikein, mitä mä muistan tässä, kun tätä ekaa kertaa pelasin, niin oli koordinoida toi, että missä vaiheessa pitäisi painaa X:ää. Jotenkin mä niinku osuin aina ohi silloin, kun mä tätä ekoja kertoja pelasin. Ehtii. Mutta se ampui päin. Totaako? Joo, otetaan tankki ensin, nää on vähän tämmösiä. Noi voi olla pitkänkin aikaa noi vartijat. Tossa lentokonesuojan vieressä ja ne ei silti tee yhtä paljon vahinkoa kuin noi tankit. Lähellekään. Tulee yksi tankki osuma, niin lähtee helttiä jo ihan älyttömästi. Noh! Mitä korkeaotsalle? Penelopellakin on tässä hirveät one-linerit tässä pelissä, kun tuossa saa jonkun minkä tahansa näistä vartioista. Se oli Mörin keikka suoritettu. Joten turvatalolle ja sitten Belgian joukkueen lavastamiseen. Täällä on yhä näitä rahoja, mitä tuli tosta, kun noita vartijoita heivas kohti korkeuksia. Ja tääkin pitäisi olla kyllä aika lähellä. Joo. Islanti ei ammu mua, jos he luulevat belgialaisten varastaneen jääkimpaleen. Se on tarkoitus! No niin, ensin meidän pitää varastaa belgialaisten virallinen kultakirja.
kirjailtu nenäliina. Murray menee sisään ja pistää yhden belgialaisen nauramaan, vaikka he ovatkin kivikasvoja. Sitten mä menen sisään ja nappaan nenäliinan. Rekkaan murtautuminen kuulostaa musta gurun hommalta. Hän voisi murtaa auton takaovet vartioiden päillä. Sovittu! Mä tuon hänet paikalle! Slailla pelataan vasta tehtävän ihan loppuvaiheessa. Tässä on monta vaihetta ennen sitä. Okei, Murray, ei paineita, mutta sun pitää etsiä tiimi Belgian lentäjä ja naurattaa häntä niin, että Bentley voi kääntää sen taskut. Tämä on vakava paikka, heillä ei ole huumorintajua. Jos he huomaavat ryöstön, meidät potkitaan ulos S-kisasta. Se on hauska, kun Murray valeasulla, niin se voi vaan hiipiä. Ja sitkin se hiipii tosi nopeasti, tai sitten se voi vaan juosta automaattisesti. Mut Sly ja Bentley, kun ne on valeasussa, niin eihän ne nyt voi juosta mihinkään. Hei, lentäjoukko! Pidäkö huumorista? Taitaa olla aika pistää herra nyrpeä hymyilemään, vai mitä sanot? Aika meininkiä silleen, mä en tiedä, no tässä on ihan sama, mitä näitä käyttää. Miten se paron jaksaa? Rakasta lentämistä, älä mene ulos! Kuuntele nyt, viikseni ovat niin miehekkäät! Aika laimea, eikö? Mä voin kuvitella ton lentäjänkin puolesta, että tämähän on aika... aika kringe. Tässä kolikossa ei ole päätä eikä häntä! Tajusitko? Tää on aivan hulvaton juttu, koska vaikka tätä kolikkoa kääntää, sillä ei ole päätä eikä häntä! Hei! Tää on oikeesti hauska, kyllä on. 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 Oletko nähnyt kenenkään työtävän nyrkkiä kurkkuunsa? Joo! Hei! Nyrkki! Syvälle kurkkuun! Hei! Avua! Ei! Joo. Toi retuin nauru ikinä. Okei, Bentley, on aika. Käännä liina, kun belgialainen nauraa tai hän huomaa, että ongit hänen nenäliinaansa. Pakko kysyä, kuinka moni tunnustaa tän jälkeen, kun tää nyrkin tunkeminen kurkkuun toimi, että yritti tunkea omaa nyrkkiänsä omaan kurkkuunsa? Kuinka moni tunnustaa, kun tätä ekaa kertaa pelasi? Hienoa, nähdään ulkona tavaran kerran. Nyt homma on gurun käsissä. Bentley on tuomassa mulle kirjailtua nenäliinaa, mutta me ei pystytä viemään sitä jääveistosta, ellei päästä sisään tuohon panssariautoon. Totta, takaovi on varmaan sen heikko kohta. Niin, olen varma, että kyseiset vartijat tuskin välittävät, jos murrat ovet auki heidän päällään. Bentley asensi autoon jatkopisteen. Hyvä homma, sillä se liikkuu aika nopeasti. Gurullahan on todellisuudessa vaan muutama tommonen ääniefekti, mitä ne käyttää sen puheessa. En mä sitä ei aiemmin ollut huomannut, mutta kyllä se nyt huomaa, kun tätä pelaa paljon vanhempana. Automaattisesti noi koneet murskaantuu, kun tulee vartijaliivin päälle. Ja tää ekahan on helppo. Tää, muistan, että tää oli itse asiassa, kun tätä eka kertaa pelas, niin aika vaikee. Mutta auto käynnisti juuri automaattipuolustuksen. Sun pitää olla tarkkana ensi kerralla. Voi sattua. Mitä toi ekalla kerralla? Oliko toi joku bugi, että mä niinku pystyin selviytymään tosta ilman helvetin menetystä? Tässä vaan toimii se, että tullaan vaan tosi lähelle. Aha, eipä toimikaan. Oho, nyt ei toimi. Mikäs nyt ei toimi? Onko nämä rakennukset vain liian korkeita? Nyt osuu. Se myös antaa suojan tulelta tai muilta osumilta tämä naamioituminen nähtävästi. Se on hauska, että joka jaksossa niin noi, missä pääsee gurulla pelaamaan, niin noi sen naamioitumiset menee aina sen jakson mukaan. Ne on joka kerta vähän erilaiset. Joka kerta naamioituu erilaisiksi paikan näiksi pikkuesineiksi. Mitä voi niinku tuhota muutenkin. Otetaan pieni
oiko tie tuossa kohtaa. Se on hyvä, että pikkuvartiot on käytössä joka puolella tässä. Aha. No tätä en ole nähnyt kyllä. Omena kasa. Tuossa pieni oiko tie. Ja sitten olemme siinä niin. Slow mo. Ihan kuin NHL ja Slow-Mo Mondays. Okei, Sly. Sun vuoro. Sun pitää kiirettä, mutta tuosta katosta ainakin pääsee helposti sisään. Kyllä. Katso taas. Aha, tulee vardia jopa. No. Onneksi mulla on hyppyhyökkäys taso 1, se on ihan helppo nykyään. Tai siis niinku vartijoiden tappaminen on aika helppoa nykyään. Mihin musiikki katosi muuten? Mitä ihmettä? Tässä 3. jaksossa muistaakseni toinenkin paikka, missä se musiikki vaan katoo. Mutta kun lentokone. Hienoa! Tiimi Islanti syyttää varmasti belgialaisia. Huomenna he ovat toistensa kurkuissa taivaalla. Ja sitten. Okei, tiimi. Kaikki on valmista S-semifinaaliin. Kun Sly saapuu talliin, me valmistellaan kone ja puku kilpailua varten. Aika jännä. Mutta siis S-semifinaali on kyllä yksi pelin parhaista tehtävistä. Puku päälle! Semifinaalit ovat alkamaisillaan! Siis imo. Pysy tarkkana, Sly! Islanti ja Belgia ovat toistensa kurkussa, mutta sä oot silti yksin! Rauhoitu, äiti. Tästä tulee hauskaa! Nää muistaa aika hyvin, koska mä oon pelannut tän tehtävän niinku uudestaan aika monta kertaa, kun se varashaaste ei oo tarpeeksi niinku hyvä, kun siinä pystyy vaan tuhoamaan ne 3-siippiset koneet. Ja otetaan koodit tulille. No niin, nyt te toimi. Elikkä nyt mulla on tää Toonami-kone, mikä oli oikein copyrightit pistetty lopputeksteihin, jos olette tarkkoina, niin kyllä pystyy ampumaan jo ennen kutosjaksoa näitä suoraan eteenpäin näitä ammuksia. Ja se on ihan kiva, mutta siis oikeesti siis tää on niin hyvä tehtävä, kun tässä vaan pääsee räiskimään porukkaa. Olemaan niinku tosi brutaali. Siis nää Dimitri one-linerit vielä päälle. Onhan nää huomattavasti tarkempia nämä. Että näitä voi oikeastaan käyttää vaan suorasta hyökkäyksestä. Tai tommosista, että noi näyttää siisteiltä. Jos käyttää tota ympyrää tässä. Ai että. Ilkeää, mutta tehokasta. Tää on ihan täyttä räiskimistä. Ai loppuko? Loppuko? Siltä näyttää. No tos latoonhan vois mennä ja sitten Dimitri huutaa Cooper syöksyy latoon! Sitten tää musiikkikin vielä. Melkosta. Noi ei kestä kauhean pitkään, vaan noi tietyn ajan päästä, niin noi vaan häviää, noi ammukset. Oho! Nostaa rahaa oikein.
Olisi täällä kiva käyskennellä. Tää on aika iso alue niinku vaan käveltäväksi. Kohta alkaa Bentleyn selostukset. Kolme jäljellä. Nyt ei tullu, että enää kaksi. Mies miestä vastaan! Ja sieltä tullaan. Pakko koettaa tälle hienosti tuhorta. Muistakaa myös Herkkiuskin kerrassa! Muistakaa myös herkkukioski kerrassaan, mahtavaa! Kiitos Slain lentotaidon! Me päästiin S-finaaliin! Vastassamme ovat nyt tiimi Kovanaama ja tiimi Musta Paroni! Finaalin säännöt poikkeavat normaalista! Se, joka lyö puolustavan mestarin, voittaa mestaruuden! Kuulitteko te? Tärkeintä on pudottaa Paroni. Ainoa oikea uhkamme on itse Kovanaama. Meidän pitää poistaa hänet kuvasta. Ja näin se tehdään. Mä haastan hänet nyrkkitappeluun kaupungin torilla. Sly, sä etsit ja houkuttelet tarkastaja Foxin samaan paikkaan. Kun he kohtaavat, kipinät lentävät. Hyvällä tuurilla Köriläs viedään vankilaan. Ja meillä on vapaat kädet kisassa. Paronin hoiteleminen taas ei ole yhtä helppoa. Hänellä on valtavasti siipimiehiä ja hänet tiedetään kutsuvan tiukassa paikassa apuun ilmalaivahävittäjiä. Oho. Vastaus ongelmaan on yllättävä, vaikkakin tehokas. Katsokaa, Lupis Kikartormus. Mä huumaan pedon niin, että kuru voi ratsastaa sillä hoitelemaan pari vartijaa, jotka ovat myös Paronin lentäjiä. Mitä vähemmän lentäjiä Slyla on finaalissa vastassa, sen parempi! Sitten mä hakkeroidun lennonjohtotorniin. Jos onnistun, mä pystyn katkaisemaan kaikki Paronin lähettämät viestit. Okei, tiimi! Meillä on tämä yö aikaa. Ja tässähän ei ole kyse vain voitosta. Penelope liittyisi koplaamme. Te näitte, miten hän puolusti lentokonesuojaamme. Hän olisi meille arvokas lisäys. Ja nyt on päivä kakkonen, tuolla on valoisaa. Ja Bentleyllä on siis kaikki tehtävät on Bentleyn tehtävä. Kolme Bentleyn tehtävä, aika hullu. Mutta siis verrattuna siihen, että tartuntakamera loistava, liekkinyrkit aivan loistava, hiljainen siivous loistava. No en näillä tehnyt mitään. Varovoimaa nyt ei voi niin käyttää, koska se on varovoimataso ykkönen jo vielä niin OP, mutta no mulla on kyllä hetkinen. Oho, mulla ei vaan olekaan rahaa enää noin paljon. Okei. Okay. Ihan sama, mutta siis suhteessa siihen, että Sly kakkosessa on oikeesti siis niinku 16 tietokonetta ainakin, mitä mä muistan. Ja Sly kolmosessa on 5 tietokone. Eiku hetkinen, taisi olla 6. Eiks tossa tehtävässä on 4 konetta? 4 konetta tässä. Siis, no, missä se... Hei. Ai se kolmas tehtävä, lentokone, suoja, palomuuri, mikä se nyt olikaan, niin tulee vasta myöhemmin. Aha. On aika hoidella Kovanaama! Emme voi antaa hänelle mahdollisuutta pudottaa Paronia finaalissa! Hän myös ansaitsee pienen koston siitä, mitä hän teki lentokonehallillemme. Totta! Kovanaaman iskun jälkeen Paroni on pitänyt häntä silmällä! Emme kuitenkaan voi tapella julkisesti, sillä meidät voidaan hylätä! Onneksi tarkastaja Fox on taas perässämme! Totta, järjestetään heidät kasvotusten. Kovanaama on sentään kansainvälinen rikollinen. Kuten olette tekin. Pakko pidättää hänet. Mun ainoa huoleni on tarkastaja Foxin turvallisuus. Voi älä huolehdi hänestä. Hän varmasti pärjää Kovanaaman kaltaiselle ääliölle. Okei! Mä aloitan tappelun ja houkuttelen Kovanaaman tapaamaan käsirysyn merkeissä torilla! Tee sä niin, niin mä herätän Karmelitan huomion ja johdatan myös hänet sinne. Selvä! Pakko myöntää, Bentley. Tämä on todella kierrosuunnitelma. No mutta kiitos! Se tuntui minustakin hyvältä! Perään, kun tää mun
disk bugittaa ihan hullusti näiden dialogien kanssa. Tosiaan tää premis tässä tehtävässä, että Bentley haastaa tappeluun, niin melkoinen, tää niinku kuvastaa, että ei tää nyt ihan tosissaan kannata ottaa tätä pelijuonta, siis huhhuh. Tuommoista jätkää vastaan kilpikonna pyörätuolissa lähtee haastamaan riitaa. Häivy ääliö! Baroni antoi minulle läksytyksen hallissanne tapahtuneen kohtauksen jälkeen. Niin ehkä sinun kannattaisi purkaa turhautumistasi tappelemalla kanssani. No ulkona kaupungin torilla! Ei käy! Minua pidetään silmällä! Eikä minun juuri nyt tee mieli hakata rillipäätä pyörätuolissa. That's what I thought. Tässä pitää myös kaksi kertaa epäonnistua. Tässä on pari tosi hauskaa. Nämä on kaikki enemmän tai vähemmän hauskoja. Hengityksesi saa pääni pyörälle! Purskutteletko sä suusi viemärivedellä ennen nukkumaan menoa? Kyllä, puoliksi oikein. Pieni oma aromi hengityksessä auttaa varmistamaan oman tilan. No se ei ollut kyllä niin hauska, mutta olemus on kyllä. Kuule, mä olen ajatellut sun olemusta! Jos sinulla ei ole kilttiä sanottavaa, älä sitten sano mitään! Tajusitko? Pau! Mitä? Etkö keksi mitään ovelaa sanottavaa? Ai, ymmärrän. Et osaa olla kohtelias, joten olet hiljaa. Miten söpöä? Eikö sinulla oikeasti ole sanottavaa? Kyllä. On. Äitisi oli säälittävä pommikone, jota olisi voinut kutsua vaikka ilmojen Titanikiksi. Pau! Ei puhu noin äidistäni. Ei kukaan! Boom. Okei, pikkuhäirikkö. Joudun ilmeisesti repimään sinut pieneksi silpuksi. Keskustori! 5 minuuttia! Älä myöhästy! Siis niinku Bentley vaan pistää. Nyt on paita-aika täynnä, ei ole karmittaa arvoisista tällä kertaa. Hei, tarkastaja Fox! Vieläkö odotat sitä tanssikutsua? Älä pake! Mitä se sanoo? Mitä? Sen Sly. Pelkuri, mikset kohtaa minua niin kuin mies? Ryppyilee minulle. Pikku riiviö pääsee hautaansa. Hei! Sinä olet se kyttä, joka pidätti minut Mesa-Citissä! Kannattaa huutaa vaan. Kova naama, alias 2 pyssyt Toni, alias läskipää kova naama, 20 pitkä, 170 kiloa. Läski. Etsintä kuulutettu 7 maassa ja yhteensä 13 rikoksesta. Ja kyllä, minä olen se kyttä, joka pidätti sinut Mesassa. No, kopaatu, Mekko. Haluatko kokeilla uutta pidätystä? Tehtäväni on pidättää sinut. Ja tosissani nautin pistäessäni kaltaisesi kovikset itkemään vauvojen lailla. Mä. Minä en ole vauva! Ittää vaan. Ja tässähän, kuten huomaatte, niin missä on musiikki taas? Tähän tehtävään oli suunniteltu aivan loistava musiikki, mutta mä en tiedä, onko se vika mun levyssä vai sitten tässä PS3-versiossa, kun sitä ääntä ei vaan kuulu. Te häiritsette mua. Varmaan tää on oikeesti niin kova, että se ei vaan niinku hetkahda mistään ihme. No, mistään. Mutta sen takia, koska meillä ei ole tätä musiikkia, niin minäpäs lisään sen tänne, koska se on osa tämän tehtävän nostalgiaa. Ai että.
Äiti, sinäkö siinä? Anteeksi, en tiennyt, että ne olivat sinun. Tämä idiotin pidättäminen vie koko yön. No, Cooper tuskin yrittää mitään lähiaikoina. Niin. Sitten Bentley pomppaa vaan jostain. Ai, se oli jo valmiiksi pompannut. No ei näköjään ole paljon vaihtoehtoja. Ahaa! Täydellinen villi Lupis Gigantormus-yksilö! Ymmärsinkö mä tämän nyt oikein? Sä aiot väijyä tuota, huumata sen, pistää kurun sen selkään ja lähettää kaksikon pieksemään vartioita. Se on palovarma suunnitelma yksinkertaisuudessaan! Kanavoimalla tämän verenjanoisen olennon, villin tuhovoiman meidän pitäisi pystyä pienentämään mustan paronin armeijaa. Toisin sanoen, finaalissa sulla on vastassa vähemmän vihollisia. Mulle kyllä kelpaa pieni tasoitus, mutta oikeasti tämä suunnitelma tuntuu vähän... riskiltä. Ei ollenkaan! Mä olen muunnellut unitikkoja, haisunäätä balsamilla. Joka varmasti nukuttaa pedon, ellei se ensin saa musta vainua. No tuo kuulosti okolta. Sä voit ampua sitä hyvän matkan päästä. No, tikkojen painon vuoksi mun pitää hiipiä sinne, sen taakse, ja ampua sitä noin parista... metristä. Metristä? Älä pelottele mua ja anna se radiokiipari kurulle! Nukutettuani suden, kaikki on susta kiinni! Vavara, hoja! Kiitti, Kuru! Sä sitten osaat valaa uskoa! Mulla ei ole paitaa adrenaliini puuskaankaan tällä hetkellä, että... Mitäköhän tästä tulloopi? Sä olit liian kaukana ampuaksesi! Mitä? Älä selitä. Mut tässä ottaa se, että vaan pomppii näitten kahden eri tason välillä, koska toi susi ei osaa pudottautua tietenkään mistään alas, niin... semmosta. Upea osuma! Noin. Helppo. Tää Bentleyn vihreä aromi, mikä tästä huokuu, niin tää on kyllä huikee. Jos vaan pyörii ympyrää, niin tää näyttää kyllä älyttömältä. Aha. No, menit sitten kauas. Ei nähnyt mua, niinkö? Katsotaan, miten tää nyt menee lopulta. Ei sitten. Olisin kyllä halunnut arvo esineen, mutta ei sitten. Nyt käytetään adrenaliin puuska. No, hoiteles nyt se. Ei voi olla noin vaikeeta. Huomaa tuulen suunnan tästä. Oi, kääntyikin tähän suuntaan. Mutta joo, nyt voidaan ampua sitä vaikka ihan perseen läheltä, koska se on siinä. Upea salametsästäjä. Haisu näitä balsami toimii. Peto nukahtaa pian. Kuru, sun vuoro. Sun pitäisi pystyä valtaamaan jättisuden mieli nyt, kun se nukkuu. Jättisusi. Ihan oikeesti. Aika meininki. Anna konnille kyytiä. Kyllä. Ja tässähän ei ole siis mitään silleen väliä muuta, kun pitää pysytellä kaukana, mahdollisimman kaukana kaikesta vedestä. Koska kunhan pitää tätä neljönäppäintä pohjassa, niin on tosi vaikea ottaa heltin menetystä. Tää on tosin ihan hirveä riski mennä tänne näin. Oho, noin lähelle vettä. Oi, ja selvisin vielä, mitä ihmettä. Koska jos käyttää tota neljötä tosi paljon, niin silloin vaan ei voi käytännössä ottaa iskua. Siis kaikki vartijat, vaikka niinku osuisikin jotain seinää päin.
jos on se neljä pohjassa. Tässä on aina hirveästi rahaa. Tästä tulee aina uudet tynnyrit tosi lyhyen ajan sisään. Missä kaikki vartijat? Kaikki hajoaa vaan yköseltä. Tässä on se varashaaste, niin siinähän voi siinähän saa niin paljon plussaa, että voi käytännössä saada täyden heltin. Kannattaa vaan tainuttaa noin ekaksi ja sitten iskee se toinen isku, koska se on tosi helppoa, koska ne kaikki vaan taintuneena. Tuu nyt tänne, nää pikkuvartijat on niin kauheen nopeita. Nää isot vartijat on helppoja, ne ei osaa kipittää kauheen nopeasti yhtään mihinkään. Se tunne, kun täällä sudella vaan voi päästä paikkoihin, jos osaa tarkasti koordinoida liikkeensä. Niinku tässäkin. Boing! Jatka vaan, finaalissa on jo 10 lentäjää vähemmän. Tässä on sama juttu, että sitten kun on tosi vähän porukkaa jäljellä, niin sitten tulee Slailta selostuksia koko ajan. Missä on vartioita? Vielä 3, vielä 2 ja se siitä. Nyt tuli niin nopeasti, että hylkäsi vanhan selostuksen ja jatkoi sitten tuoreempaa. Ja se on siinä! Otas vielä vähän kerran tynnyrit. Tuossa noin. Tuus tänne nyt. Tuus nyt tänne. Come on. Halo. Hienoa. Tämä tasoittaa mahdollisuuksiamme finaalissa. Nyt mulla ei ole paitaa päästä tuulimulli palomuuritehtävään, joka on tuolla noin. Ei ole paljon näitä heinäsuopia täällä enää, niitä ei näköjään generoidu. Niin kauhean nopeasti uusia, kun niitä edellisessä tehtävässä tuli tuhottua muutama. Joten viimeinen tehtävä ennen operaatiota. Etkö sä oikeesti nähnyt mua? Miten aiot hakkeroida tuon lennonjohtotornin? Se on helppoa! Koko järjestelmä on liitetty tietokonesolmuihin, jotka valvovat läheisten tuulimyllyjen sähkön tuotantoa! Oikeasti? Tuleeko kaikki paikan tarvitsema sähkö tuulimyllyistä? Luulin, että ne ovat vain koristeita. Solmut väittävät kyllä. Ei varmasti tuu kaikki. Miten aion päästä tuonne? Se on korkealla. Turpatuolini on varustettu ylimääräisellä jälkipolttimella. Tuo korkeus ei merkitse minulle mitään. Siis niinku, että tuulivoimalla toimisi kokonainen, no ehkä tämmönen pieni kylä joo, mutta vaikka tässä on niitä näin älytön määrä. Mutta en muuten usko kyllä. Valmistaudu tietokone! Mä en anna armoa! Nää ekathan on niinku todella helppoja. Tarvitse käytännössä tehdä mitään. Yhdistin hakkerikoodin oikeaan analogiseen sauvaan! Tämä yhteys on tosi suojattu! Tässä Sly 3 sanoi punaiset pallerat tuhoutuu yhdestä iskusta siis. Ja näitä voi käyttää suojana tankkeja vastaan. Noita pallukoita. Ja digitaalinen kumppuni iski jälleen! Jatcha! Meni tuo adrenaliinipuuska ihan hukkaan. Näitä on loputtomasti näitä ihme kikkoja, mitä voi tehdä tässä. Niin kuin laittaa tohon vaikka kaikennäköistä hauskaa ja hei, mullahan on nykyään tartuntakamera, se on kyllä parempi kuin laukaisin pommi. No. Tule oppilas! Polvistu mestarisi edessä! Mielenkiintoista. He taitavat yrittää taistella vastaan. Oho. Tästä ei kyllä hyvää seuraa. Tällä kertaa. Selvisin noin vähällä heltin menetyksellä tuosta.
melkoista. Digitaalinen musta aukko! Mun pitää hakkeroida sekin! Oho. Onko pientä hätiköintiä havaittavissa? Taas yksi terminaali terminoitu! Mutta hetkinen, tuo kolmas olisi ollut paljon lähempänä. Joelikkä... mun muistaakseni tässä PS3-versiossa on ainoastaan noin mustat pallukat noiden mustien aukkojen kohdalla. Mun mielestä niitä ei ollut PS2:lla ollenkaan. Ei huolta, lemmikkini! Sä et tule tuntemaan kipua! Tonne en lähde ennen kuin nuo on hoidettu. Aukko on niin pieni, niin siinä aina osuu sen reunoihin. Jahas. Liikkuvia tankkeja. Erinomaista! Ja nyt lennonjohtotorniin! Kun hakkeroin sen, hallitsen järjestelmää! Apujälkipoltinta päästäksesi tuolle koneelle. Ahaa! Loppuvastus! Mitäs täältä tulikaan? He näköjään säästivät pahimman viimeiseksi! Joo. Otapa tästä! Pääsen liikkumaan. Tää niitä on kaksi lisää. Niin, nää pitää tuhota nyt molemmat tällä kertaa, koska niillä on jotain, mitä tarvitsen. Ja keikkaa suoritettu. Mutta tästä tulee pieni plot twist loppuun. No niin, valta on minun! Hetki. Koodi on epävakaa. Kaikki nopeutuu. Slaissa sana bugi mainittu. Kiitos yhteisen panostuksemme! Me ollaan valmiina S-ilmataistelukilpailun finaaliin! Laittakaa kypärät päähän, sillä suoritamme operaation turboahdettu kotka! Jo parin tunnin päästä tiimi Islanti ja tiimi Belgia aloittavat taistelun B-finaalin voitosta. Se sopii loistavasti harhautukseksi suunnitelmani toteuttamiseksi. Sly, käytä katapulttia ja liitovarjoa lentääksesi läheisiin tykkiveneisiin ja asenna niihin jäljityslaitteet ja palaa sitten konesuojaamme ja pue lentoasu päällesi. Murray, sun vuorosi! Vedä soutuveneellä lentokoneiden viestiantenni maahan! Kun se on rikki, niin paroni joutuu kutsumaan tykkiveneeltä apua käyttämällä salaamattomia radioaaltoja! Jos näin tapahtuu, me käytetään salaista asettamme! Ja kun jäljityslaitteet ovat paikallaan, me emme voi ampua ohi! Kaikki on kuitenkin Slaista kiinni! Kilpailun luonne on kerrasta poikki! Eka viime vuoden mestarin hoidelu voittaa! Siis ellei musta paroni ehdi hoitelemaan vastustajaan ensin! No tehostimet, mitä täällä on, niin ne voi odottaa ensi jaksoa varten, ei mitään ihmeellisiä suhteessa ole. Laitaisi varmoimmalta se kakkosta varten, hän pitää ostaa kyllä toi ykkönen ensin. Operaation Slaine, se on linnan huipulla.
reitti sama kuin ennen. Kun tossa tulee toi niin kuin näkymätön tommonen esine ikään kuin tohon, kun se pistää ton polttoaineensa tohon maahan, niin siinä ei pysty kulkemaan niin kuin luonnollisesti. Kuulostaa aika helpolta. Mistä sä sait nämä jäljittimet? Aika hassun näköisiä. Muuta en pystynyt järjestämään. Ne ovat herkkiä korkeuden vaihtelulle. Sun pitää tehdä tämä keikka korkealla putoamatta. Eiköhän se onnistu. Tämä selittyy sillä, että ne ei kai kestä alhaista ilmanpainetta. Niiden jäljitysmekanismien mukaan, mutta siis mun mielestä on todella yllättävää, että tässä tehtävässä on oikeesti ihan oma musiikkinsa taas kerran. Loistavaa! Ensimmäinen jäljitin paikoillaan. Jos mä en ole erehtynyt, lentokoneen keulan lähellä on paineventtiili. Sen avulla saat varmaankin kyynin. Noin kaksi muuta on vähän kauempana, pitää odotella. Siis. Ai jaa, mennään näköjään kauemmas vaan. Kyllä mä menen tänne ensin. Upeaa! Vielä yksi jäljitti! Homma pelittää! Nyt tää kääntyy taas toiseen suuntaan. Lähimmät tykkiveneet on aika kaukana tällä hetkellä. Nyt ne kääntyy, joo. Riittää välimatka. Joo. Näin. Menipäs lähelle. Otin vähän liian varman päälle. Hyvin tehty lentopoju. Lentopoju. Murskaamisessa. On kyllä aivan loistavaa paikkaa rakennettu tämäkin. Se on varmaan joku taktisesti semmonen paikka ollut, että sinne on vaan pakko ollut rakentaa se just tohon. Aikamoinen sekasuutus oikeesti. Mitä noille kaikille lenteille tapahtuu? Murray, pajottis! Olkoon tämä opetus kaikille antenneille! Mun kanssa ei leikitä! Se hyppäsi ilmassa, näittekö? Totinen paikka, Kamu! Etsi musta paroni, hoitele hänet ja kilpailu on sillä ohi! Ja varo sen kaasun kanssa! Se on vähän pätkinyt! Älä huolehdi! Me nähdään palkintopallilla! Ja tässähän on se hyvä juttu. Että se hakeutuu se kone oikein mun läheisyyteen. Joten vielä vahvistetaan ilmiötä sillä, että
Noni, Toonami on käytössä. Tuuppas nyt sieltä jostain. Siinä. Mihin se meni? Pahus. Vesukarhuhan on hyvä. Melkosta. Ilmalaivat, tulkaa sijaintiini ja tuhotkaa Cooperin kone. Ja lähettäkää varakone. Selvä, paroni. Yksiköt matkallaan. Mutta joudut nyt taistelemaan reilusti. Mitä? Kuka siellä? Miten löysit tämän taajuuden? Mitä? Ei! Vaapeita! Heti! Minä käsken! Se on parasta se, että jos on... Aika päivittää, että jos se oli tuhonnut noin kaikki 4 lapaa tosta ennen kuin hoiteli ton mustan paronin, niin se lentää vaan se yksi iso mutteri ja tuhoaa kaikki. Minä voitin, koneesi on palasina. Mutta me olevathan olemme yhä ilmassa. Voitto ei ole vielä ratkennut. Ratkaistaan se sitten. Varohan, poikani. Minulla on vuosikymmenen kokemus käsirysyistä ja nyrkkeilystä. Jos tappelet yhtä hyvin kuin lennät, olet jo hävinnyt. On guard! Niin, boss battle. Ja mulla on jo noin vähän helttiä tässä alussa. Nyt pitäis kyllä vähän keskittyä. Saisiko apua? Miksi tossa eiks se niinku ollut periaatteessa nähnyt mua vielä toi possu, kun pystyin käyttää tota kolmioliikettä? Oho. No. Eikä. Liian helppoja iskuja otan tällä hetkellä. Pitäis nähdä se aina, kun toi lataa tota kovempaa iskua. Hälytys! Johtajanne on hädässä! Pitäis aina osuu vaan kerralla noihin kaikki. Se onnistuu just kun ne koskettaa maata ton hyppynsä jälkeen. Mikäs tehoste tuolta tuli? Tuli mulle L1 päälle jostain vaan. Ja tämä jakso on suoritettu hetken kuluttua. Kuolevan isku! Plot twist. Tämä riittää! Sinä voitit, Cooper! Hetki, sinä! Olet Penelope, baronin mekanikko. Ei. Ei, sinä olet musta baroni. Kai jonkun oli määrä saada selville ennemmin tai myöhemmin. Kai tämä on helpotus. Mutta miksi? Kuule, puhuta maassa, turvassa. Sitten mä aina mietin, että miten ihmeessä toi Penelope-peli, kun pystyi fighttaa Slyta vastaan noin hyvin. Oliko se joku niinku robottikoneisto? Varmaan, todennäköisesti. Miksi toi oli vaan Slyn keikka suoritettu? Hei. Tasa-arvoa kunniaan. Se oli suuri paljastus. Penelope ja Musta Paroni olivat sama henkilö. Mutta ennen kuin me ehdittiin sulattaa sitä, meidät vietiin juhlittavaksi. Kaikkien odotusten vastaisesti meidät kruunottiin mestareiksi. Bentleyllä ja Penelopella oli myös aika nolo hetki. Mä luulen, että ne kuvat, jotka he vaihtoivat netissä, olivat vähän liioiteltuja. Sinä yönä Penelope kertoi, että hän kehitti valeasun kiertääkseen ilmataisteluliigan ikärajan. Mestaruuden myötä paronista kuitenkin tuli julkkis. Hän joutui pukeutumaan valeasuun uudelleen ja uudelleen. Mutta nyt kun musta paroni on poissa kuvioista, hän saattoi valita uuden polun ja hän liittyi meidän koplaamme. Seuraavana päivänä uusin jäsenemme vei meidät viikon ilmaretkelle Hollantiin. Hänestä tuli oivallinen lisä.
perus Hollannin stereotypiat noin kaikki ne tulppaan, neineenkin tuolla. Jep, jep. Kylmä liittouma. Itämaiselta näyttää. Mut joka tapauksessa se oli tämän episodin osalta siinä. Kylmällä liittoumalla jatketaan sitten, kun sen aika koittaa. Mutta sitä ennen se olisi näkemiin tältä erää. Kolmosjakso oli siinä. Se on nyt hoideltu. Jotenka, ei mulla oikein muuta. Loppas.